Olen kapea. Ketterän vastustajan tulee Helsingin Vuosaaresta. Tervetuloa Vikingin tänne Imatra Spa-areenalle. Koko Vikingit, maalivahdit 1, Matti Riekki ja 27, Mikko Paukkomainen. Kenttäpelaajat 3, Arttu Kallislahti, 4, Stefan Konvor, 5, Jaami Elias Jokinen, 7, Peeti Auria, 8, Teemu Vuorio, 9, Santtu Sulander, 15, Mikael Mallenius, 19, Joni Järä, 20, Simo Konttinen, 26, Jani Kilpeläinen, 32, John Castrin, 51, Jani Kari, 66, Markus Immonen, 77, Sami Narkia, joukkueen kapteeni, 82, Eetu Salovaara, 89, Joni Saikkonen ja 91, Oliver Obokogiani. Mennähän on päävalmentaja Mika Strömberg. Kotijoukkueen ketju. Maalivahdit 23, Severi Auvinen ja 74, Teemu Määttä. Kenttäpelaajat. 7, Jegor Sekotsov, 12, Anton Stroka, 14, Lissi Liuksiala, 15, Olli Korhonen, 17, Henri Karjalainen, 26, Santeri Salmela, 27, Mikko Perttu, 32, Ville Paalanen, 36, Jesse Hallikas, 41, Viljami Istala, 42, Topi Piipponen, 47, Jeetro Shitsikov, 53, Marlo Koponen, joukkueen kapteeni, 63, Jere Vertanen, 67, Aaro Rokio, 70, Niko Kautiainen, 75, Santeri Suomalainen ja 76, Leevi Karjalainen. Päävalmentaja ketterällä Tuomo Robo apunaan Teemu Asikainen. Pelin kunnioittamisessa on kyse hyvästä käytöksestä niin kaukalossa kuin sen ulkopuolella. Kunnioita peliä ohjelma on suunniteltu, jotta suomalainen jääkiekko olisi reilumpaa sen kaikille osapuolille. Kyse on jokaisen pelin eri roolissa toimivan pelaajien, valmentajien, tuomareiden ja vanhempien keskinäisestä kunnioittamisesta. Annetaan kaikille työrauha. Käyttäydy hallilla, kuten sen mukaan. Tervetuloa tämän ottelun tuomarit. Päätuomarina Jani Pesonen ja Ville-Veikko Väkeväinen. Linjatuomareina Antti Heikkilä ja Jimmy Löppönen. Thank you.
Arvoisa yleisö, toivotetaan tervetulleeksi Vuosaaren Vikingit!
Sitten on ensimmäinen ihattelun avaus alla. Mä olen tekijänä 63, Jere Virtanen. Syöttäjät 17, Henri Karjalainen ja 15, Olli Korhonen. Aika 6.38. Ja arvoisa reise, tulee taakse edellistetyn Paavo Kelsi.
Kuitenkin kolmeen Arto Kallislahti, 2 minuuttia, Koukkaamme. Aika 12.52.
Ensimmäistä enää jäljellä yksi peliminuutti. Maalivahtien toimivat ensimmäisessä erässä Vikingit 27, Niko Paakkilainen 17 torjuntaa ja Ketterältä 23, Severi Jaulinen 1 torjunta. Erään tavoin on joukko Ketterän 1-0 johdossa.
7-4 Parkkalainen, 17 torjuntaa ja Ketteri Ammukaisen, 23 sekuntia, 1 toi. Pikkuhiljaa kaikki Kauniainen pois etenään, Ketteri Ammukaisen olla johdossa. Ensimmäinen aloittaa erään vajalla ja rannaistusta jäljellä 1-19.
paikalla lisää.
tyttöjä kokoomusmaa. Maalin tekijänä 70 Veikko Kaukola. Syöttäjältä 36 Jesse Haulikas. Aika 36 42. Toista erää jäljellä yksi peliminuutti. Toisessa erässä Vikingit 27, Niko Valtalainen 27 torjuntaa ja kenttä.
toisessa erässä Pekini 27, Ylipa Paakkomainen 27 torjuntaa ja Kettelänne 23 oli Aurilainen 4 torjuntaa. Ja kolmeen mennään lähdään kotijoukkue Kettelänne kolmeen yksi johdossa.
ja viimeinen vaihtavat Marlahtian Marlita pois 27. Niko Paattulainen ja tilalle 1. Matti Liekki. Aikana 40.12.
Kettylän kuudes maali. Maalin tekijänä 53, Marlo Kopolo. Syöttäjät 15, Marlo Turhonen ja 27, Mikko Pelkki. Aikaalle 44 ja 41. Vanhettiin ylivoimalla.
Joukkueen täysin lukuisin.
Mattias Jokinen 2 minuuttia ryntäys. Aika on 59.07. Ja toivottaa kaikille hyvää ja turvallista kotimaata.